kautta Lätin Kare ja tilitoimisto yrittäjänä. Tällä hetkellä meillä on Reijolassa Reijolan tilipalvelu Ky, tämmöinen perheyritys. Tällä alalla on ollut joku 8 vuotta tällä hetkellä. Haluan nähdä, että mitä siellä koulussa opiskellaan ja toisaalta tehnyt vähän yhteistyötä koulunkin kanssa, että sitten myöskin antanut sitä omaa panosta vähän sitten tänne suuntaan. Mietitään sitä tulevaisuuden harjoittelijoita ja niitä, niin ne kuitenkin suurin osa sitten tästä porukasta, tai joku tästä porukasta voi olla se, joka tulee. Ja se työntekijän palkkaaminen on nykypäivänä kuitenkin sellainen todella niin kuin tärkeä prosessi, koska Suomen maassa on tehty tämä vähän sellaisesta elämää, että käytännössä työnantajan tulee olla todella varma siitä, kenet palkkaa. Mulle se on vähän semmoinen jopa niin kuin työhaastattelutilanne. Osa jää mieleen, osa ei jää mieleen. Mutta tavallaan tänä pitää olla tehokkaita nämä tämmöiset tapahtumat. Että siellä ollaan niin kuin se tietty hetki ja that's it. Siis tämähän on se tavallaan työnantajapuolella niin semmoinen näyteikkuna niihin opiskelijoihin ja niihin tuleviin työntekijöihin. Että eihän se nyt välttämättä palvele, mutta sitten taas, että jos se tulee 1-3 päästä näitä samoja asioita esille, niin kyllä sille. Ja toisaalta taas työnantajapuolesta niin haluaa myöskin tuoda sitä, että hei, että kouluille, että tämmöistä tämä meidän todellisuus sillä työssä on, että opetelkaa näitä asioita, panostakaa siihen asiaan. Että se ei ole ihan sama, että kaivaako sillä nennää tai räppilääkö kännykkää, mutta tavallaan, niin kuin, että hei, te olette nyt oikeasti sellaisten ihmisten kanssa tekemisissä, jotka vois olla teidän ensi kesätyön työnantajia. Jos kerran oikeasti haluaa työllistyä joskus tällä alalla ja tehdä, niin kyllä sitä pitäisi koulussakin olla ja kiinnostunut aiheesta. Tavallaan nähdään se, että mitä siellä tapahtuu oikeasti siellä työpaikalla. Me koitetaan ottaa harjoitteluun sellainen henkilö, joka me saataisiin siinä harjoittelun aikana ikään kuin ilmaiseksi opetettua, katsottua, onko se minkälainen. Ja sitten jos se valmistuu vähän ajan päästä, niin mahdollisesti jopa sitten palkattua. Tai sitten joku muu, että kun yrittäjäverkostot on kuitenkin aika vahvat, niin sen, että vaikka nyt itse palkkaa, niin sitten me kyllä osataan toisillemme soitella, jos joku tuntee jonkun. On tosi tärkeä se harjoittelu ja siinä se onnistuminen puolin tai toisin.